Sisu, sisu! Sisu! Sisu, sisu! Sisu! Sisu, sisu! Sisu GTV yhdistää monet ominaisuudet. Modulaarisen suojauksen ja erinomaisen miehistön mukavuuden. Suomalainen sisu se on. Sisu! Soppahousuista piittaamaton. Sisu! Ympäristöstä riippumaton. Sisu! Tehtävä onnistunut on. Sisu! Auto on rakennettu ylipainistettavaksi, jotta sillä voidaan ajella myös, kun joku poksauttelee biologisia, kemiallisia tai ydinpommeja. Suomalainen sisu se on. Sisu! Soppahousuista piittaamaton. Sisu! Ympäristöstä riippumaton. Sisu! Tehtävä onnistunut on. Sisu! Sen monipuolinen suunnittelu mukautuu kaikkiin ympäristöihin. Kaupunkitoiminnasta aina hirmuisiin kuralellöihin. Jarrut on paineilmatoimiset levyjarrut varustettu ABS-järjestelmällä. Suomalainen sisu se on. Soppahousuista piittaamaton. Ympäristöstä riippumaton. Tehtävä onnistunut on. Erillistä jousitus.